Mennään. Koska tää bossi kuolee 5 pulleen, jos pelataan. Joo, niin. Silkkikortille kummiskin, niin sitä on enemmän hyötyä. On. Siis totta kai. Siis tän nyt pitäis niinku vaan kuolla pois. Vaatii se yhden pulleen, että päästään oikeesti vaan maalia sitä bossia naamallaan. Samaa laulua kuunneltu monta vitun päivää. No niin. Se ei jaksa enää. Vittu. Se tulee niin kauan, kun tää bossi on vattalatsaa. Periaatteessa tätä bossia ei tapeta. Bossia ei joku on. Void take you! 5, 4, 3, 2, 1. Kaks merkkiä myötä. Tattava. Personali päällä. Myötä saa vaan pukkalla. Kattokaa dokkerit. You cannot escape my blade! Devouring darkness! 5, 4, 3, 2, 1. Bossin läpi. Personali päällä. Myötäpäivä ampuu pallo. Kattokaa dakkeri. Vitus on sellainen tuplapeissi, mitä helvettiä. Se kyllä kuulostaa mielenkiintoista. Ah, tämä on klippi. You're next. Marked for death. Merkkiä myötäpäin. Ottava. Personali pään. Tuolla Jeesusta. Ei oo personali. Myötäpäin vaan ampu pallot. Kattokaa dakkerit. Bossin läpi. Personali päällä. Myötäpäivä ampu pallo. Kattokaa dakkeri. Porukka nyt tulee vähän huonosti. Kyllä. Jeesus vittu! Happeva. Tarvitaan tässä alkuun nappaa. Älkää kriidatko. Ihan samalla tavalla kuin muutkin feisit. Älkää nyt vittu PPK ja pasko koho osu. Mä tarvii isoa tossa. Mä hoidan luona. Mulla ei oikeesti oo mitään. No, joo, mä heillä. No, hoidan luona. Void take you! 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1. Kaks merkkiä myötäpäivää. Tattu. Katsi vihreä ottee boss. Myötäpäivää ampu pallo. Kattokaa dockerit. Devouring darkness. 5, 4, 3, 2, 1. Bossin läpi. Person oli päällä. Myötäpäivä ampu pallo. Kattokaa dakkeri. You cannot escape my blade. Can you feel my heartbreak, babe? Quick and painless. Void take you. Fix this mess, 'cause it feels like you're fading away. Nyt sit jos on helaa pulloa, helaa kiveä. Pulloa, helaa kiveä. Nyt täällä on vitu huonot HP, että synttäri alussa. Kattokaa nyt. Mulla on tullut saa oikein 5 sekunnin päin. Executed. Jee, Kustuhuoraa turpaan, vittu. Meidän tässä edes.